Hello. I can speak also English. So I have got some news or okei, mä puhun suomea. Mä oon saanut herralta semmosen vapautuksen, että mä saan pukeutua sillä tavalla niin kuin mä pukeudun. Ja niin kuin mä olen pukeutunut. Ja mä halusin nyt laittaa tämän turkin päälle, koska tänä aamuna oli pakkasta. Ja ihan vaan ollakseni se autenttinen minä, joka minä olen. Minä voisin laittaa sen valkoisen vaatteen, mutta se on nyt pyykissä. Ja mulla ei ole toista. Niin minä jatkan tätä Jesajan kirjan julistusta nytten. Ja onpa mukava, kun tulee talvi. Mä oon tämmöisessä ihanassa paikassa järven rannalla. Täällä oli aamulla ihana kuuro, mutta se kerkesi mennä, mutta tuolla Varjon puolella on vielä vähän sen kuuraa, niin mä menen siksi sinne. Mutta minä jatkan tosta 7. Jesajan kirjasta, ei kun 8. luvusta. Herra sanoi minulle, ota suuri taulu. Ota suuri taulu ja kirjoita siihen tavallisella piirtimellä. Maher Salal Haspas. Haluan, että luotettavat todistajat, pappi Uuria, Sakaria, Jeperek, Jan poika, vahvistavat sen kirjallisesti. Täällä on niin kaunista. Wow. Sitten minä yhdyin naisprofeettaan, ja hän tuli raskaaksi ja synnytti aikanaan pojan. Herra sanoi sitten minulle, anna hänelle nimeksi Maher Salal Haspas, sillä ennen kuin poika osaa huutaa isä ja äiti, viedään Damaskoksen rikkaudet ja Samarian saalis Assyrian kuninkaan eteen. Herra sanoi minulle vielä, koska tämä kansa on hylännyt Siloan hiljaa virtaavat vedet, ja he riemuitsevat Resinistä ja Remalian pojasta, juuri sen vuoksi Herra nostaa heitä vastaan virran, mahtavat ja paljot vedet. Assyrian kuninkaan ja koko hänen mahtavuutensa. Se tulvii yli kaikkien uomiensa, nousee yli kaikkien äyräidensä ja pyyhkäisee Juudan yli. Se tulvii, vyöryy eteenpäin ja ulottuu kaulaan saakka. Sen levitetyt siivet täyttävät maasi koko leveydeltä, oi Immanuel. Tehkää vahinkoa te kansat, mutta teidät lyödään pirstaleiksi. Kuunnelkaa kaikki te maan kaukaisissa osissa olevat. Valmistautukaa taisteluun, mutta teidät lyödään pirstaleiksi. Valmistautukaa taisteluun, mutta teidät lyödään pirstaleiksi. Tehkää suunnitelma, mutta se raukeaa. Katsotaan, jos mä saan sitä vähän tuohon. Mulla ei oikeasti naurata.
Sanokaa mitä haluatte, mutta se ei toteudu, sillä Jumala on kanssamme. Herra piti vahvaa kättään ylläni ja varoittaakseen minua toimimassa tämän kansan tavoin hän sanoi, ette saa sanoa salaliitoksi sitä, mitä tämä kansa sanoo salaliitoksi. Älkää pelätkö sitä, mitä se pelkää, älkääkä vapisko sen vuoksi. Armeijoiden Herra teidän tulee pitää pyhänä, häntä teidän tulee pelätä, ja hänen tulee saada teidät vapisemaan. Hänestä tulee kuin pyhäkkö, mutta kuin kivi, johon kaadutaan, ja kuin kallio, johon kompastutaan. Molemmille Israelin valtakunnille kuin pyydys ja ansa Jerusalemin asukkaille. Monet heistä varmasti kompastuvat, kaatuvat ja loukkaavat itsensä. He joutuvat ansaan ja pyydykseen. Kääri kirjallinen vahvistus kokoon, sinetöi laki opetuslasteni keskuudessa. Minä odotan Herraa, joka kätkee kasvonsa Jaakobin jälkeläisiltä, ja panen toivoni häneen. Katsokaa, minä ja lapset, jotka Herra on minulle antanut, olemme Israelissa merkkeinä ja ihmeinä, jotka ovat lähtöisin Sionin vuorella asuvalta armeijoiden Herralta. Jos teille sanotaan, kysykää neuvoa medioilta tai ennustajilta, jotka sirkuttavat ja mumisevat, niin eikö kansan pitäisi kääntyä Jumalansa puoleen? Pitäisikö elävien asioita tiedustella kuolleilta? Heidän pitäisi sen sijaan kääntyä lain ja kirjallisen vahvistuksen puoleen. Kun he eivät puhu näiden sanojen mukaan, heillä ei ole valoa. Jokainen tulee kulkemaan maan halki ahdistettuna ja nälkäisenä, ja koska hän on nälkäinen ja vihainen, hän kiroaa kuningastaan ja Jumalansa katsoessaan ylöspäin. Sitten hän katsoo maahan ja näkee vain ahdinkoa ja pimeyttä, hämäryyttä ja kovia aikoja, synkkyyttä vailla valoa. 9. Synkkyys ei kuitenkaan ole sellaista kuin silloin, kun maa oli ahdingossa, kuin entisaikaan, kun Sepulonin maata ja Naftalin maata kohdeltiin halveksivasti. Mutta myöhemmin Jumala saattaa sen kunniaan, merentien Jordanin seudulla muiden kansojen Galilean. Kansa, joka vaelsi pimeydessä, on nähnyt suuren valon. Niille, jotka asuvat syvän varjon maassa, on loistanut valo. Sinä olet tehnyt kansakunnasta lukuisan, sinä olet tehnyt sen ilosta suuren. He iloitsevat edessäsi niin kuin sadonkorjuuaikana iloitaan, niin kuin ne, jotka jakavat saalista riemuiten. Sinä olet pirstonut heitä kuormittaneen ikeen, heidän hartioillaan ollen sauvan, heidän työnjohtajansa kepin, kuten Midianin päivänä. Jokaisesta saappaasta, joka marssiessaan tömistää maata, ja jokaisesta veren tahraamasta vaatteesta tulee sen ruokaa. Meille on syntynyt lapsi, meille on annettu poika, ja hänen hartioillaan tulee olemaan hallitsijan valta. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, voimakas Jumala, ikuinen Isä, rauhan ruhtinas. Hänen valtansa kasvulla ja rauhalla ei ole loppua. Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnassaan se tulee olemaan lujalla perustalla, ja sitä ylläpidetään oikeudella ja oikeudenmukaisuudella, nyt ja ikuisesti. Tämän saa aikaan armeijoiden Herran into. Herra lähetti varoitussanoman Jaakobille, ja se on tullut Israeliin. Sen saa tietää koko kansa, Efraimin ja Samarian asukkaat, jotka ylpeänä ja sydämeltään röyhkeänä sanoo, tiilitalot ovat luhistuneet, mutta me rakennamme hakatusta kivestä. Sykomoripuut on kaadettu, mutta me korvaamme ne setreillä. Herra nostaa Resinin vastustajat häntä vastaan ja yllyttää hänen vihollisensa toimintaan Syyrian idästä ja filistealaiset lännestä. Ne avaavat suunsa ja ahmivat Israelia. Silti hänen vihansa ei ole väistynyt. Vaan hänen ojennettu kätensä on yhä valmiina lyömään. Kansa ei ole palannut lyöjänsä luo. He eivät ole etsineet armeijoiden Herraa. Herra katkaisee Israelilta pään ja hännän.
Verson ja Kaislan yhdessä päivässä. Vanhin ja suuresti kunnioitettu on pää, ja väärää opetusta antava profeetta on häntä. Tämän kansan johtajat saavat sen harhailemaan, ja ne, joita johdetaan, ovat hämmentyneitä. Siksi Herra ei iloitse sen nuorista miehistä, eikä hän ole armollinen heidän isättömille lapsilleen, eikä leskilleen. He kaikki ovat näitä luopioita ja pahantekijöitä, ja jokainen suu puhuu järjettömästi. Kaiken tämän vuoksi hänen vihansa ei ole väistynyt, vaan hänen ojennettu kätensä on yhä valmiina lyömään. Jumalattomuus palaa kuin tuli, joka polttaa orjantappurapensaat ja rikkakasvit. Se sytyttää palamaan metsän tiheiköt, ja ne nousevat savuna ilmaan. Armeijoiden Herran vihan vuoksi maa on syttynyt palamaan, ja kansasta tulee tulen ruokaa. Kukaan ei säästä edes veljään. Oikealla leikataan, mutta jäädään silti nälkäisiksi. Vasemmalla syödään, mutta ei tulla kylläisiksi. Jokainen ahmii oman käsivartensa lihaa. Manasse ahmii Efraimia ja Efraim Manassea. He ovat yhdessä Juudaa vastaan. Heidän kapinallisuutensa vuoksi hänen vihansa ei ole väistynyt, vaan hänen ojennettu kätensä on yhä valmiina lyömään. Nyt mulle tuli mieleen, että olikohan se sitten siitä pahasta se ajatus, että mä voin olla täällä turkiksella. Mulle tulee heti semmoinen olo, että mulla pitäisi mennä uudestaan laittamaan se valkoinen vaate. Voihan se olla. Mutta mä nyt haluan luottaa siihen, että Herra on sanonut, että lakatkaa huolehtimasta siitä, mitä päälle ne pukisitte. Koska toisaalla hän sanoo, että kaikki tällaiset profeetat, jotka on pukeutunut, kun Johannes Kastajalla oli toi kamelin karvavaate, niin että nämä turkikset riisutaan, mutta samaan aikaan niin mä haluan arvostaa näitä turkiksia, jotka on joku elävä eläin jo kerran antanut henkensä sen edestä, että tämmöinen on joskus aikoja sitten tämmöinen vaate tehty. Ja mun mielestä näitä turkiksia pitää arvostaa, että niitä ei pidä tehdä lisää, vaan kaikkia olevassa olevia nahkapaloja ja turkkeja pitää arvostaa pitämällä niitä. Ja sitten se oli se ajatus minulla, että no minua on varmasti joku kutsunut tai ajatellut, että no eräs on lähettänyt mulle viestin siihen tapaan, että minä olisin tämä väärä profeetta, joka noudattaa Bileamin oppia, mutta Herra olisi ottanut lapseni, jos olisin se. Ja koska Herra sanoo myös, että Herra luo uutta, että älkää enää katsoko vanhaan, mutta tämä pyhä sana on semmoinen, että tämä toteutuu tai sillä tavalla, miten Herra haluaa sen tai niiden asioiden toteutuvan, koska Herra on kaiken luoja ja mä voin sanoa, että Herra on mun kanssa. Herra on mun kanssa. Rauhan ruhtinas on minun kanssa. Herra Jeesus Kristus. Jumalan poika. Niin tämä vaateasia, tämä valkoinen vaate, se on estänyt minua julistamasta. Ja se estää tälläkin hetkellä, joten minä uskon siihen, että Herra on ihan oikein sen mulle, että minä saan uskoa siihen, mitä Herra on mulle antanut ymmärrykseen, että minulla ei ole pakko olla sitä valkoista vaatetta, vaan saan julistaa
sanaa tällaisena autenttisena, minkälaisena olen ja olen ollut. Että minun ei periaatteessa tarvitse muuttua. Vaikka olen uudistanut itseni, ja jättänyt kaiken vanhan. Mutta se tarkoittaa niinku sellaista syntielämää, että mä en tiedä, aionko mä laittaa tätä videoa koskaan mihinkään. Mutta mä nyt julistan. Vanhin ja suuresti kunnioitettu on pää ja väärää opetusta antava profeetta on häntä. Tämän kansan johtajat saavat sen harhailemaan ja ne, joita johdetaan, ovat hämmentyneitä. 10. Voi niitä, jotka säätävät vahingollisia säädöksiä, niitä, jotka alituisesti laativat sortavia säädöksiä. He hylkäävät köyhien oikeudellisen vaatimuksen, estävät kansani vähäosaisia saamasta oikeutta, jotta he voisivat ottaa saalista leskiltä ja ryöstää isättömät lapset. Lastensuojelu on yrittänyt ryöstää, tai siis kerran ryöstikin minun lapsen. He ryöstää isättömiä lapsia ihan oikeasti. Mutta ei Herra antanut lastani viedä. Minä sanon, että minä olen väärä profeetta, jos minun lapsi kuolee. Jos Herra ottaa minun lapselta hengen, niin siinä tapauksessa minä olen väärä profeetta. Siitä sanotaan ilmestyskirjassa. Mitä te teette tilinteon päivänä, kun tuho tulee kaukaa? Kenen luo pakenette saadaksenne apua ja mihin jätätte omaisuutenne? Ei voi muuta kuin kyyristyä vankien joukkoon tai kaatua tapettujen joukkoon. Hänen vihansa ei ole kuitenkaan väistynyt, vaan hänen ojennettu kätensä on yhä valmiina lyömään. Katso, assyrialainen keppi, jota käytän vihani ilmaisemiseen, ja sauva, joka on heidän kädessään ja jota käytän rankaisemiseen. Minä lähetän hänet luopiokansakunnan kimppuun, minut vihastuttaneen kansan kimppuun. Minä käsken hänen ottaa paljon saalista ja paljon ryöstettävää ja tallata sitä kuin katujen lokaa. Hän ei kuitenkaan ajattele näin, eikä hän suunnittele sydämessään tällaista, sillä hän haluaa sydämessään tuhota, hävittää monia kansakuntia, ei harvoja. Hän näet sanoo, eivätkö kaikki ruhtinaani ole kuninkaita? Eikö Kalno ole kuin Karkemis? Eikö Hamat ole kuin Arpad? Eikö Samaria ole kuin Damaskos? Käteni on vallannut valtakunnat, joiden jumalat olivat arvottomia, joissa oli veistettyjä Jumalan kuvia enemmän kuin Jerusalemissa ja Samariassa. Enkö siis tee Jerusalemille ja sen epäjumalille niin kuin olen tehnyt Samarialle ja sen arvottomille jumalille? Kun Herra saa valmiiksi kaiken työnsä Sionin vuorella ja Jerusalemissa hän rankaisee Assyrian kuningasta tämän julkean sydämen ja ylpeän ylimielisen katseen vuoksi. Hän nimittäin sanoo, minä teen tämän voimakkaalla kädelläni ja viisaudellani, sillä minä olen viisas. Minä siirrän kansojen rajat, ryöstän niiden aarteet ja alistan asukkaat voimallani. Minä kaappaan kansojen rikkaudet niin kuin linnunpesään kurkotetaan. Minä kokoan maasta kaiken niin kuin hylätyt munat kootaan. Kukaan ei räpyttele siipiään, avaa suutaan eikä sirkuta. Korottaako kirves itsensä sen yläpuolelle, joka sillä hakkaa? Korottaako saha itsensä sen yläpuolelle, joka sillä sahaa? Voiko keppi heiluttaa sitä, joka sen nostaa? Voiko sauva nostaa sitä, jota ei ole tehty puusta? Sen vuoksi tosi Herra, armeijoiden Herra, saa tuon assyrialaisen lihavat miehet riutumaan ja sytyttää roihun hänen kunniansa alle. Israelin valosta tulee tuli ja sen pyhästä liekki. Se leimuaa ja polttaa hänen rikkakasvinsa ja orjentappura pensaansa yhdessä päivässä. Hän tuhoaa perin pohjin hänen metsänsä ja hedelmätarhansa kunnian.
Sille käy niin kuin sairaalle, joka riutuu hänen metsänsä jää niin vähän puita, että lapsikin osaa merkitä ne muistiin. Sinä päivänä Israelista jäljelle jääneet ja Jaakobin jälkeläisistä elon jääneet eivät enää tukeudu lyöjäänsä, vaan he tukeutuvat uskollisina Herraan, Israelin pyhään. Vain pieni osa palaa Jaakobista jäljellä olevat voimakkaan Jumalan luo. Vaikka sinulla Israel olisi ihmisiä yhtä paljon kuin on meren hiekan jyviä, vain pieni osa heistä palaa, heidät on päätetty hävittää ja oikeus saavuttaa heidät kuin tulva. Hävitys, jonka suvereeni Herra, armeijoiden Herra, on päättänyt aiheuttaa kohtaa koko maata. Tämän vuoksi suvereeni Herra, armeijoiden Herra, sanoo näin: Sionissa asuva kansani, älä pelkää assyrialaista, joka löi sinua kepillä ja nosti sauvansa sinua vastaan Egyptin tavoin. Aivan pian olen ilmaissut vihastukseni, kohdistan vihani heihin niin, että he tuhoutuvat. Armeijoiden Herra heiluttaa häntä vastaan ruoskaa niin kuin silloin, kun hän kukisti Midianin Orebin kallion luona. Hänen sauvansa on meren yläpuolella ja hän nostaa sen niin kuin hän teki toimessaan Egyptiä vastaan. Sinä päivänä hänen kuormansa heltiä hartioiltasi ja hänen ikänsä niskastasi ja ies murretaan öljyn takia. Hän on tullut Aijatiin, hän on kulkenut Mikronin kautta Mikmasiin, hän jättää varusteensa. He ovat ylittäneet kahlauspaikan, he yöpyvät Gebassa. Rama vapisee, Saulin kipeä on paennut. Huuda ja kilju, Kallimin tytär, ole valppana Laisa. Voi Anatot parkaa. Madmena on paennut, Kebimin asukkaat ovat etsineet suojaa. Tänä päivänä hän pysähtyy Nobissa. Hän pui nyrkkiään Sionin tyttären vuorta Jerusalemin kukkulaa kohti. Tosi Herra, armeijoiden Herra, katkoo oksia suurella ryskeellä. Korkeimmat puut kaadetaan ja ylväistä tehdään matalia. Hän hakkaa maahan metsän tiheyttä rautaisella työkalulla ja voimakas saa Libanonin kaatumaan. Iisain kannosta puhkeaa verso ja hänen juuristaan kasvaa vesa, joka tulee kantamaan hedelmää. Hänen päälleen laskeutuu Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Hän iloitsee Herran pelosta, hän ei tuomitse näkemänsä perusteella eikä ojenna vain kuulemansa perusteella. Hän tuomitsee alhaisessa asemassa olevat oikeudenmukaisesti ja antaa ojennusta oikeamielisesti maan nöyrien hyödyksi. Hän lyö maata suunsa sauvalla ja surmaa pahat huultensa henkäyksellä. Vanhurskaus on vyönä hänen vyötäröllään ja uskollisuus on vyönä hänen lanteillaan. Susi on rauhassa karitsan kanssa ja leopardi asettuu lepäämään nuoren vuohen viereen ja vasikka, leijona ja syöttöeläin ovat yhdessä ja pikkupoika johdattaa niitä. Lehmä ja karhu ovat yhdessä laitumella ja niiden jälkeläiset lepäävät yhdessä. Leijona syö heinää niin kuin sonni, pikkulapsi leikkii koopranpesän luona ja lapsi ojentaa kätensä myrkkykäärmeen onkalolle. Pyhällä vuorellani ei tehdä mitään pahaa eikä aiheuteta vahinkoa, sillä Herran tunteminen täyttää maan niin kuin vesi peittää meren. Sinä päivänä Iisain juuri nousee merkiksi kansoille. Hänen puoleensa kansakunnat kääntyvät saadakseen opastusta ja hänen lepopaikastaan tulee loistokas. Sinä päivänä Herra ojentaa jälleen kätensä toisen kerran hankkiakseen takaisin. Assyriasta, Egyptistä, Patrosista, Kuusista, Elamista, Sinearista, Hamatista ja meren saarilta ne, jotka ovat jääneet jäljelle hänen kansastaan. Sinä päivänä Herra ojentaa jälleen kätensä toisen kerran hankkiakseen takaisin. Assyriasta, Egyptistä, Patrosista, Kuusista, Elamista, Sinearista, Hamatista ja meren saarilta ne, jotka ovat jääneet jäljelle hänen kansastaan. Hän kohottaa merkin kansakunnille ja kokoaa Israelin karkotetut ja hän kerää yhteen Juudasta hajallaan olevat maan 4 kulmalta. Efraimin kateus on mennyttä ja ne, jotka ovat vihamielisiä Juudaa kohtaan, tuhotaan. Efraim ei kadehdi Juudaa eikä Juuda vihaa Efraimia. He syöksyvät länteen filistealaisten rinteisiin ja yhdessä he ryöstävät itämaalaisia. He ojentavat kätensä Edomia ja Moabia kohti ja ammonilaisista tulee heidän alamaisiaan. Herra jakaa Egyptin merenlahden ja heiluttaa kättään virran ylitse. Polttavalla henkäyksellään hän lyöstää sen 7 puroon ja hän saa ihmiset kulkemaan sandaaleissa sen yli.
Assyriasta lähtee valtatie hänen kansastaan jäljelle jääneitä varten, niin kuin Israelia varten oli valtatie sinä päivänä, jona se tuli pois Egyptin maasta. 12. Sinä päivänä sanot varmasti, minä kiitän sinua, Herra, vaikka sinä olit minulle vihainen, vihasi on vähitellen laantunut ja sinä olet lohduttanut minua. Jumala on minun pelastukseni, olen luottavainen enkä ole kauhuissani, sillä ja Herra on minun voimani ja turvani, ja hän on pelastanut minut. Te saatte ammentaa iloiten vettä pelastuksen lähteistä. Sinä päivänä te sanotte, kiittäkää Herraa, huutakaa avuksenne hänen nimeään. Tehkää hänen tekonsa tunnetuiksi kansojen keskuudessa, julistakaa miten ylevä hänen nimensä on. Laulakaa ylistyslauluja Herralle, sillä hän on tehnyt suurenmoisia tekoja. Tämä täytyy kertoa kaikkialla maassa, huuda ja riemuitse sinä Sionin asukas, sillä suuri on keskelläsi Israelin pyhä. Aamuisin pojan Jesajan näkemä näky. 13. Julistus Babylonia vastaan, kohottakaa merkki paljaalle vuoren laelle, huutakaa heille, heiluttakaa kättäne, jotta he tulisivat ylimysten sisäänkäynteihin. Minä olen antanut käskyn niille, jotka olen nimittänyt, olen kutsunut koolle soturini, jotka riemuitsevat ylpeinä ilmaistakseni vihaani heidän kauttaan. Kuuntele ihmisjoukko vuorilla. Se kuulostaa suurelta kansalta. Kuuntele valtakunnat, kokoontuneet kansakunnat pauhaavat. Armeijoiden Herra tarkastaa armeijan sotaa varten. Herra ja hänen vihansa aseet tulevat kaukaisesta maasta, taivaan ääristä raunioittamaan koko maan. Vaikeroikaa, sillä Herran päivä on lähellä. Se tulee kuin tuho kaikki valtialta. Se tulee kuin tuho kaikki valtialta. Sen vuoksi kaikkien kädet herpoavat ja jokaisen ihmisen sydän lamantuu pelosta. Ihmiset ovat pakokauhun vallassa, he kaudistelevat ja ovat tuskissaan. He ovat kuin synnyttävä nainen. He katsovat toisiaan kauhuissaan, heidän kasvonsa liekehtivät ahdistuksesta. Herran päivä tulee suuttumuksesta ja hehkuvasta vihasta julmana. Se tekee maasta kauhistuttavan näyn ja tuhoaa siitä syntiset. Taivaan tähdet ja sen tähdistöt eivät säteile valoon. Aurinko on pimeä noustessaan eikä kuu valaise. Minä vaadin maan tilille sen pahuudesta ja jumalattomat heidän
uudestaan. Minä teen lopun julkeiden ylpeydestä ja pakotan ylimieliset tyrannit nöyrtymään. Minä teen kuolevaisista harvinaisempia kuin puhdistettu kulta. Ja ihmisistä harvinaisempia kuin Ofirin kulta. Siksi minä voisutan taivasta ja maa järkkyy paikaltaan. Armeijoiden Herran suuttumuksen vuoksi hänen hehkuvan vihansa päivänä. Kuin taka-ajettu kaseli ja kuinka atras sitä kukaan ei kokoa. Jokainen palaa oman kansansa luo. Jokainen pakenee omaan maahansa. Jokainen, joka tavoitetaan, lävistetään. Ja jokainen, joka saadaan kiinni, surmutaan miekalla. Heidän lapsensa isketään murskaksi heidän silmiensä edessä. Heidän talonsa ryöstetään ja heidän vaimonsa raiskataan. Minä nostan heitä vastaan medialaiset. Jotka eivät pidä hopeaa minään, eivätkä arvosta kultaa. Heidän jousensa murskaavat nuoret miehet, he eivät sääli kohdun hedelmää, eivätkä osoita armoa lapsille. Babylonista, joka on valtakunnista loistokkain kaldealaisten kaunistus ja ylpeys, tulee kuin Sodoma ja Gomorra, jotka Jumala hävitti. Sitä ei koskaan asuteta, se pysyy asumattomana sukupolvesta toiseen. Arabi ei pystytä sinne telttaansa, eivätkä paimenet vie katraitaan sinne lepäämään. Autiomaan eläimet lepäävät siellä, sen talot täyttyvät huuhkajista. Siellä asuu strutseja ja hyppelee villivuohia. Ulvovat eläimet huutavat sen torneissa ja sakaalit sen upeissa palatseissa. Sen aika koittaa pian, eivätkä sen päivät jatku pitkään. Herra osoittaa armoa Jaakobille ja valitsee Israelin uudestaan. Hän asettaa heidät asumaan heidän maahansa ja ulkomaalaisia tulee heidän joukkoonsa ja liittyy Jaakobin jälkeläisiin. Kansat tuovat heidät takaisin heidän omaan paikkaansa. Israelin kansa ottaa heidät mies- ja naispalvelijoikseen Herran maassa. He vangitsevat ne, jotka pitivät heitä vankeinaan, ja valitsevat niitä, jotka pakottivat heidät työhön. Sinä päivänä, jona Herra antaa sinun päästä rauhaan tuskasta ja hämmennyksestä ja kovasta orjatyöstä, jota sinulla teetettiin, sinä pilkkaat Babylonin kuningasta. Se, joka pakotti muita työhön, on kohdannut loppunsa. Sorto on päättynyt. Herra on murtanut jumalattomien sauvan hallitsijoiden kepin, joka raivokkaina löi kansoja toistuvin iskuin, joka vihaisena alisti kansakuntia hellittämättä vainoten. Koko maa on rauhassa eikä sitä häiritä. Kansa huutaa ilosta, katajatkin iloitsevat sinusta yhdessä Libanonin seetrien kanssa. He sanovat nyt, kun sinä olet kaatunut, yksikään puunhakkaja ei käy meihin käsiksi. Jopa hauta alhaalla on kiihdyksissä, kun se valmistautuu ottamaan sinut vastaan. Sinun vuoksesi se herättää kuolemaan vaipuneet kaikki maan julmat johtajat. Se pakottaa kaikki kansojen kuninkaat nousemaan valtaistuimiltaan. He kaikki alkavat puhua ja sanovat sinulle, onko sinusta tullut yhtä heikko kuin meistä. Onko sinusta tullut samanlainen kuin meistä? Alas hautaan on tuotu sinun ylpeytesi, kielisoittimiesi ääni. Takkia on levitetty allesi vuoteeksi. Ja madot ovat peitteenäsi. Kuinka oletkaan pudonnut taivaalta, sinä loistava tähti aamun koiton poika. Kuinka sinut onkaan kaadettu maahan, sinut, joka kukistit kansakuntia. Sinä ajattelit sydämessäsi, minä nousen taivaisiin. Korotan valtaistuimeni Jumalan tähtien yläpuolelle ja istuudun kohtaamisvuorelle. Pohjoisen kaukaisimpiin kolkkiin. Minä nousen paljon pilviä korkeammalle, teen itsestäni korkeamman kaltaisen. Mutta sinut viedäänkin alas hautaan, hautakuopan syvyyksiin. Ne, jotka näkevät sinut, tuijottavat sinua, he tutkivat sinua tarkkaan ja sanovat, tämäkö on se mies, joka vavisutti maata, joka sai valtakunnat järkkymään, joka teki asutusta
maasta erämaan kaltaisen ja hävitti sen kaupungit, joka ei suostunut päästämään vankejaan kotiin. Kaikkien muiden kansojen kuninkaat, niin he kaikki lepäävät kunniassa kukin omassa haudassaan. Mutta sinä et saa hautaa, vaan sinut heitetään pois kuin inhottu verso. Peitteinäsi on surmattu ja miekalla lävistetty ja alas kivisen hautakuoppaan meneviä. Sinä olet kuin tollattu raatu, sinä et liity heidän joukkoonsa haudassa, koska tuhosit oman maasi. Tapoit oman kansasi. Pahantekijöiden jälkeläisten nimiä ei mainita enää koskaan. Valmistakaa teuraspenkki hänen poikiaan varten heidän esi-isiensä syyllisyyden takia, etteivät he nouse ja ota maata haltuunsa ja täytä maata kaupungeillaan. Minä nousen heitä vastaan, julistaa armeijoiden Herra. Minä pyyhkäisen pois Babylonista nimen jäljelle jääneet jälkeläiset ja jälkipolvet, julistaa Herra. Ja minä teen siitä piikkisikojen omaisuutta ja suolueen ja lakaisen sen tuhon luudalla, julistaa armeijoiden Herra. Armeijoiden Herra on vannonut. Juuri niin kuin olen aikonut tehdä, niin tapahtuu. Juuri se, mitä olen päättänyt, toteutuu. Minä morskaan assyrialaisen maassani. Ja poljen hänet maahan vuorillani. Hänen ikänsä poistetaan heidän päältään ja hänen kuormansa heidän hartioiltaan. Tämä päätös koskee koko maata ja tämä käsi on ojennettu kaikkia kansoja vastaan. Kun armeijoiden Herra on tehnyt päätöksen, kuka voi kumota sen? Kun hän on ojentanut kätensä, kuka voi pidätellä sitä? Kuningas Aasin kuolinvuonna julistettiin, älä iloitse Filistia, älkää kukaan sinussa, vain siksi, että lyöjäsi keppi on katkennut. Käärmeen juuresta tulee esiin myrkkykäärme, ja sen jälkeläinen on lentävä tulikäärme. Alhaisten esikaiset laiduntavat ja köyhät lepäävät turvassa, mutta minä näännytän nälkään sinun juuresi, ja se mitä sinusta jää jäljelle tapetaan. Vaikeroi portti, huuda kaupunki, sinä menetät kokonaan rohkeutesi Filistea. Pohjoisesta tulee savua, eikä kukaan lähde harhailemaan vihollisen riveistä. Mitä tuon kansan viestin viejille pitäisi vastata? Että Herra on laskenut Sioniin perustuksen ja hänen kansansa alhaiset etsivät sieltä turvaa. Äiti, missä sä olet? Julistus Moabia vastaan. Vaiennettu on Armoab, koska se on hävitetty yhdessä yössä. Vaiennettu on Kir Moab, koska se on hävitetty yhdessä yössä. Temppeliin ja Diboniin uhripaikalle hän on noussut itkemään. Moab vaikeroi Nebon ja Medeban tähden. Jokaisen pää on ajeltu kaljuksi ja
Musta käärme. On myrkyllinen. Ei oo. Lähettäkää maan hallitsijalle pässi. Selasta erämaan halki. Siianin tyttären vuorelle. Moabin tyttäret ovat no niin kahlauspaikoilla kuin pesästään pois ajettu lintu. Antakaa neuvot, toteuttakaa päätös. Tee varjostasi keskipäivällä yön kaltainen. Piilota hajaantuneet. Älä kavalla pakenevia. Salli hajaantuneiden asua luonasi Moab. Kätke heidät tuhoajalta. Sortaja kohtaa loppunsa, tuhoaminen päättyy. Ja ne, jotka polkevat toisia maahan, häviävät maan päältä. Valtaistuin vahvistetaan uskollisella rakkaudella. Se, joka sillä istuu Daavidin täältässä, on luotettava. Hän tuomitsee oikeudenmukaisesti ja saa oikeuden toteutumaan nopeasti. Olemme kuulleet Moabin ylpeydestä, hän on hyvin ylpeä. Hänen ylimielisyydestään, ylpeydestään ja vihastaan. Hänen turhat puheensa
päivänä Jaakobin kunnia heikkenee ja hänen terve ruumiinsa kuihtuu. Käy niin kuin sadonkorjaajan korjatessa viljaa ja leikatessa käsivarrellaan tähkäpäitä. Niin kuin jäljelle jääneitä tähkäpäitä poimittaessa Refaimin laaksossa. Sadosta jää jäljelle vain rippeet, niin kuin silloin kun oliiveja karistetaan oliivipuusta. Vain 2-3 kypsää olivia jää korkeimpaan oksaan, vain 4-5 sen hedelmää kantaville oksille, julistaa Herra Israelin Jumala. Sinä päivänä ihminen katsoo tekijäänsä, ja hänen katseensa kiinnittyy Israelin pyhään. Hän ei katso alttareita, jotka hän on tehnyt käsillään, eikä hänen katseensa kiinnity siihen, mitä hän on tehnyt sormillaan. Ei pyhiin paaluihin eikä suitsutusjalustoihin. Sinä päivänä hänen linnoituskaupungeistaan tulee kuin metsään hylätty paikka. Kuin oksa, joka on hylätty israelilaisten edessä. Siitä tulee Ramaata. Sinä olet unohtanut Jumalan pelastajasi. Et ole muistanut kalliota linnoitustasi. Sen vuoksi sinä teet kauniita istutuksia, joihin sinä istutat vieraan versoja. Päivällä aitaat huolellisesti istutuksesi. Aamulla saat siemenesi itämään, mutta sato tuhoutuu sairauden ja parantumattoman tuskan päivänä. Kuuntele, monet kansat kuohuvat, myllertävät kuin meret. Kansakunnat pauhaavat, jylisevät kuin mahtavat vedet. Kansakuntien ääni on kuin paljojen vesien pauhu. Hän nuhtelee niitä ja ne pakenevat kauas. Takaa ajettuina kuin tuulen lennättämät takanat vuorilla. Kuin kierivät ohdakeppalot myrskytuulessa. Illalla on kauhu ja aamulla heitä ei enää ole. Tämä osa lankeaa ryöstäjillemme. Tämä arpa riistäjillemme. Voi surisevien hyönteisten siipien maata. Etiopian jokien seudulla. Se lähettää lähettäjän meritse. Vesien yli papyrusaluksella ja sanoo. Menkää te nopeat viestinviejät pitkien ja sileäihoisten ihmisten luo. Kansan, jota pelätään kaikkialla, voimakkaan valloittaja kansan, jonka maata joet huuhtavat pois. Kaikki te maan asukkaat ja te maassa asuvat, te näette ikään kuin vuorille kohotetun merkin, ja kuulette äänen, joka on kuin torven soittaa. Herra on nimittäin sanonut minulle, minä pysyn tyynynä ja katselen pysyvää paikkaani. Tämä on kuin väreilevä kuumuus auringon paisteella, kuin kaste pilvi sadonkorjuun helteellä. Ennen sadonkorjuuta, kun kukinta loppuu ja kukasta tulee kypsyvä rypäle, versot karsitaan pois vesureilla ja kärhet katkotaan ja poistetaan. Ne kaikki jätetään vuorten petolinnuille ja maan eläimille. Petolinnut ovat niiden äärellä koko kesän ja kaikki maan eläimet ovat niiden äärellä koko sadonkorjuuajan. Siihen aikaan armeijoiden herralle tuodaan lahja pitkiltä ja sileäihoisilta ihmisiltä. Kansalta, jota pelätään kaikkialla, voimakkaalta valloittaja kansalta, jonka maata joet huuhtavat pois, paikkaan johon on liitetty armeijoiden herran nimi Sionin vuorelle.
kertoa sinulle, jos he tietävät, millaisen Egyptiä koskevan päätöksen armeijoiden herra on tehnyt. Soanin ruhtinaat ovat toimineet tyhmästi, Nofin ruhtinaat on petetty. Egyptin heimojen päälliköt ovat johtaneet sen harhaan. Herra on kaatanut sen päälle hämmennyksen hengen, ja he ovat saaneet Egyptin harhailemaan kaikessa, mitä se tekee. Niin kuin oksennuksessa on hoiperteleva humalainen. Egyptillä ei tule olemaan mitään työtä, ei päällä eikä hännällä, ei Versalla eikä Kaislalla. Sinä päivänä Egyptistä tulee naisten kaltainen. Se vapisee ja on kauhuissaan, koska armeijoiden herra nostaa sille uhkaavasti kätensä. Juudan maassa tulee Egyptille kauhun aihe. Pelkkä sen mainitseminen saa heidät pelkäämään sen vuoksi, millaisen päätöksen armeijoiden herra on tehnyt heitä vastaan. Sinä päivänä Egyptin maassa on 5 kaupunkia, jotka puhuvat kanaanin kieltä ja vannovat uskollisuutta armeijoiden herralle. Yhtä kaupunkia kutsutaan Repimis-kaupungiksi. Sinä päivänä keskellä Egyptin maata on alttari herralle ja sen rajalla patsas herralle. Se on Egyptin maassa merkkinä ja todistuksena armeijoiden herrasta. Kun he huutavat avuksi herraa sortajien takia hän lähettää heille pelastajan, suuren pelastajan, joka vapauttaa heidät. Herra tekee itsensä tunnetuksi egyptiläiselle, ja sinä päivänä he tuntevat Herran. He uhraavat uhreja ja lahjoja ja tekevät Jehovalle, Herralle juhlallisen lupauksen ja täyttävät sen. Herra lyö Egyptiä, lyö ja parantaa. He palaavat Herran luo, ja hän vastaa heidän rukouksiinsa ja parantaa heidät. Sinä päivänä Egyptissä Assyrian kulkee valtatie. Silloin Assyria tulee Egyptiin ja Egypti Assyriaan. Ja Egypti palvelee Jumalaa yhdessä Assyrian kanssa. Sinä päivänä Israel on kolmantena Egyptin ja Assyrian rinnalla, siunauksena keskellä maata. Sillä armeijoiden herra on siunannut sen sanoen, siunattu olkoon kansani Egypti ja Assyria, jonka olen käsilläni tehnyt, sekä perintöni Israel. Samana vuonna, jona Assyrian kuningas Sargon lähetti Tartanin komentajan Astrodin. Hän soti Astrodia vastaan ja valloitti sen. Siihen aikaan Herra puhui Amosin pojan Jesajan välityksellä. Hän sanoi, mene riisu säkkikangas lanteiltasi ja ota sandaalit pois jalastasi. Herra teki niin. Jesaja teki niin ja kuljeskeli alasti ja avojaloin. Herra sanoi sitten, samoin kuin palvelijani Jesaja on kulkenut alasti ja avojaloin 3 vuotta. Merkkinä ja varoituksena siitä, mitä Egyptille ja Etiopialle tapahtuu. Niin johdattaa Assyrian kuningas Egyptin vankeja ja Etiopian pakkosiirtolaisia. Poikia ja vanhoja miehiä alastomina, avojalon ja takammukset paljaina häpeäksi Egyptille. He kauhistelevat ja häpeävät Etiopiaa, toivoaan sekä Egyptiä ylpeyttään. Tämän rannikkomaan asukkaat sanovat sinä päivänä, katsokaa mitä on tapahtunut meidän toivollemme, jonka luo pakenimme hakemaan apua päästäksemme turvaan Assyrian kuninkaalta. Miten me nyt selviydymme? Julistus meren
nyt ette näe. Sydämeni hakkaa rajusti tärisen kauhusta. Iltahamara, jota kaipasin, saa minut vapisemaan. Kattakaa pöytä, järjestäkää istuinpaikat, syökää ja juokaa. Nouskaa te ruhtinaat, voidelkaa kilpi. Näin Herra sanoi minulle. Mene aseta tähystäjä ja käske hänen kertoa, mitä hän näkee. Hän näki sotavaunut, hevosvaljakkoineen, Aasien sotavaunut, kamelien sotavaunut. Hän katsoi tarkasti erittäin valppaana. Sitten hän huusi kuin leijona. Herra, minä seison vartiotornissa aina päivällä ja pysyn vartiopaikallani joka yö. Katsokaa, tuolta tulee miehiä sotavaunuissa hevosvaljakkoineen. Sitten hän sanoi suureen ääneen, se on kukistunut, Babylon on kukistunut, kaikki sen jumalien veistetyt kuvat hän on murskannut maahan. Paikan saani, joka on puitu, puimatta antereeni tuotetta. Olen ilmoittanut teille, mitä olen kuullut armeijoiden Herralta, Israelin Jumalalta. Julistus Dumaa vastaan. Joku huutaa minulle seiristä, vartija kauanko yö vielä jatkuu. Vartija kauanko yö vielä jatkuu. Vartija sanoi, aamu on tulossa ja myös yö. Jos haluatte kysyä, kysykää, tulkaa uudelleen. Julistus aavikko tasankoa vastaan. Metsässä aavikko tasangolla te vietätte yön ja Dedanin karavaanit. Tuokaa vettä ja menkää jonoista vastaan Temon maan asukkaat ja viekää leipää pakenevalle. He ovat näet paineet miekkoja esiin vedettyä miekkaa, jännitettyä jousta ja sodan julmuutta. Herra sanoi minulle vuoden kuluessa vuoden, joka on kuin palkkatyöläisen vuosi. Koko Keedorin kunnia kohtaa loppunsa. Keedorin sotureista jää jäljelle vain harvoja jousimiehiä, sillä Herra, Israelin Jumala on puhunut. Mukaan.